takaisin AMA-videoiden pariin. Warlocked777 kysyy, mitä mieltä Helsingin suurmoskeja-hankkeesta? Itse taidan huidella aika pitkälti Janarin linjoilla tuon A-Talk-keskustelun perusteella. 4 kuukautta sitten A-Talk-keskustelu, ja se oli osa Janar. En nyt heti muista, mikä oli Janarin linja. Mä en ole suurmoskeja-hankkeeseen erityisesti tutustunut muuta kuin vaan sen verran, että semmoinen on käsittääkseni vieläkin tekeillä. Mä yritän ehkä sen takia viedä tätä aihetta enemmän yleiseen kuin tähän yksittäiseen esimerkkiin. Mulla aika itsestäänselvä pointti on, että mikä tahansa uskonnollinen... Mä en tiedä, mikä on yleisin, mutta sanotaanko niin kuin kirkko ei tunnu oikealta yleisnimitykseltä tässä asiassa. Vai sanotaanko mä vaan niin kuin pyhä paikka vai... Meneekö nopeasti vaikeaksi? Koska kirkko on mun mielestä aika vahvasti kristinusko. Mä yritän keksiä jotain semmoista sanaa, mikä kattaa samantyyppiset paikat, mutta niin kuin kaikissa uskonnoissa, eri uskonnoissa. No, en mä lähde nyt tässä etsimään. Sanotaan nyt vaan, että rakennus, joka on pyhä paikka ihmisille, tai semmoisen rakentaminen, jossa sitä uskontoa... Paikka, jossa voidaan uskontoa harjoittaa semmoisen rakennuttaminen, näin. Niin, mulla on aika itsestään selvää, että tällä ei ole mitään väliä, että jos tämmöisiä tehdään silloin, milloin siihen menee jotain... Kysymyksiä on siinä, että jos valtio tukee sitä jollakin tavalla, tai niin oikeastaan lähinnä se, että jos valtio tukee sitä jollakin tavalla, ja sitten, että jos se on jonkun näköinen asia, millä mennään muun edelle. Eli sanotaan vaikka, että siihen suunnitteilla joku muukin asia, joka olisi yleishyödyllinen, niin sitten jos näitä pitäisi punnita, että kumpi on nyt järkevämpi sitten. Koko keskustelussa mun mielestä maistuu paljon islamofobia, niin kuin yleensäkin on. Mutta sitten se, että jos siinä on epämääräistä rahoitusta, mä yritän vieläkin siis viedä tämän yleiselle pointille, että jos on jotain epämääräistä rahoitusta moskeijalle, niin joo, sehän on siis jopa ehkä mahdollisesti rikosasia, mikä tutkitaan. Että sinällään... Mun mielestä näissä on aika vähän keskusteltavaa, ennen kuin saadaan jotain oikeasti substanssia niihin väitteisiin. Mä itse asiassa en ole varma, että mikä nyt sitten tämän suurmoskeen tapauksessa oli omituista. Sinällähän tässä on myös sekin kysymys, että jos nyt joku suurmoskeja on sitten omituisella rahalla tehtävissä, niin silloin se mun mielestä menee just siihen, no hetkenä, mikä se voisi olla se rikos. Siis käytännössä joo, jos sulla on vaikka mistä tahansa tämmöistä tietoista epämääräistä kaupasta tulevaa rahaa, niin silloinhan se raha on itsessään laitonta, jolloin sitä ei tapahdu, jos se kansainvälinen yhteisö puuttuu siihen. Yritän jotenkin saada jonkunnäköistä hahmotusta asiaa. Suurmoskeja-hanke. Itse asiassa oikeastaan ihan kiinnostavaa nähdä, että mikä mitä on kirjoitettu ylipäätänsä Googlesta kattoa. Rahoituksesta ja avoimuudesta. Tämä joku vitun turha kautta kysely, jollain mitään virkaa missä minkään suhteen. Sen takia niitä itsekin joskus aikoinaan teen. Mä haluaisin nyt tietää, että mikä täällä on epämääräistä. Bahrain laittaa 130-140 miljoonaa. Okei. Kun siis rakennusvaiheessa ei käytä ollenkaan kaupungin tai valtion rahaa. Mahdollisesti rajoittajaksi on ilmoittu Arabiemiraatit tai Marokko. Niinku, molemmat on valtioita. Ää.
On kuitenkin saanut sellaisen kuvan, että se olisi auki vain tietyllä ryhmällä. Tää on kaikki vähän semmosia, mulla on joku käsitys, että ehkä mahdollisesti jotain. Jos mä voin ymmärtää, että on joku epäilys, mutta mä nyt jotenkin haluaisin jotain oikeasti vähän parempaa kuin tuommoista arvailua. Joo. En mä siis niinku, en mä onnistu löytää mitään, mikä pystyisi mulle edes herättää minkäännäköisiä epäilyjä. Niinku mä haluaisin edes sen verran informaatioasiasta. Mä en osaa nähdä mitään eroa, että siihen tehtäisiin suuri kirkko tai tehtäisiin suuri moskeija. Siis... Niin. Mun on tosi vaikea sinällä ottaa, vaikka mä yritän etsiä negatiivista kantaa, niin mun on vaikea löytää sitä. Iso paikka, jos uskontoa harjoittaa. Ei. Mun kädet on ihan tyhjät. Tyhjät tämän asian kanssa. Aina mitä mä keksin on se, että jos se rakennettais päin vittua ja se ei täyttäisi rakennusmääräyksiä, niin ehkä sit voit puuttua asiaan. Mutta on tosi vaikea sanoa, että jos joku on ostettavissa, se ostetaan omalla rahalla ja sitten siihen rakennetaan omalla rahalla jotain, niin joo, siis voi tehdä oman rahalla, voi rakentaa kyllä vääriäkin asioita, mutta kun me puhutaan nyt siis moskeijasta, me puhutaan uskonnon harjoittamispaikasta, niin ei. Ja mä en näe Suomea, näen, että Suomen perustuslakiin kuuluva uskonnonvapauskriteeristö ihan täyttää kaiken tämän, että uskonnon harjoituspaikkoja saadaan perustaa Suomeen. Joten mun on vaikea ottaa eettisesti vastustavaa kantaa tähän, juridista vastustavaa kantaa tähän. Mä en oikein tiedä, mitä muita vastustavia kantoja tähän voi liittää. Koska siis se raha tulee kahdelta eri valtiolta. Valtion rahoitusta, niin... Elämä nyt missaa jotain pointtia täältä. Rahoitukset kautta myös... Joo... Mä en vaan onnistu löytää. Please, alatko linkittää tuonne tuolossa jotain MB-lähdeartikkeleita. Jos rahoitus on epämääräistä, niin sit siihen toivottavasti puututaan. Eli jos on laitonta rahaa, ei näyttäisi olevan, tai ei ainakaan ole mitään tietoa asiasta. Jos siellä on laitonta toimintaa, niin siihen voidaan puuttua. Mun mielestä siis näillä kriteereillä tämmönen paikka voidaan rakennuttaa. Yleisellä tasolla uskonnon harjoituspaikat on ok. Tietenkin sitten on olemassa lahkomainen toiminta. Nyt tietenkin voidaan alkaa hiuksia siitä, mitä on lahkomainen toiminta. Mutta jos puhutaan tämmöisestä Mansonin kaltaisista kulteista tai näistä, missä on tehty joukko itsemurhia, niin joo, semmoista ehkä voitaisiin laittaa vähän suuremman silmän alle. Ne on tietenkin todella ongelmallisia, koska ne on niin salakavalia. Ne yleensä kuitenkin pyritään pitämään julkisesta tiedosta piilossa just sen takia, että siihen toimintaan ei puututtaisi. Mutta, niin. Mä en pystynyt kaivamaan mitään, minkä perusteella mä voisin sanoa, että sitä ei saisi myydä, joten... Tämä on mun näkemys.